Tänään. Kato. Kun on tää itse helvetin hieno suomalainen musiikki, mun piti katsoa tänne näin, niin mä oon tänään niin tein tuossa oli varmaan 40 euroa. Ei oo enää. Nöykäsit syönyt. Kato, mun piti näyttää. Täällä on meidän joo, moikka kulta pyöri, joo. Minä olen kovia poika. Mä oon kovia poika, joo. Siinä on meidän rakas Nova. Sitten, ei ollut tarkoitus niin kuin kehu Nova. Sitten mä en saanut kuvaa tonne noin. Sitten mä en myöskään saa mennä enää soittaa rumpuihin. Tai saan mä, jos mä haluan. Ja varmasti tuolla on mustapää jossain, pakko etsiä se. Ei oo. Ei mitään. Tuolla on mun hyviä ystäviä, mutta mä en saa kuulemma kuvaa niitä. Mut sitten kato, tossa on tommonen. Sehän hajoaa. Noi on myytävänä. Ei toi kaulahuivi ei oo myytävänä, se on mun kullan kaulahuivi. Mut siellä on subbari, vahvistinta, tällaista näin. On nykyään ei mitään. Fredriksson kuittaa ja kumartaa. Kiitos kaikille. Te olette ihania. Moikka.